uskomaton juttu, niin kaikki tuntee täällä akun. Ihan uskomaton juttu. Heräsin tuossa aamulla ja katsoin, että eipä maisemat ole hirmu paljon vaihtuneet. Ja rupesin kyselemään täällä, niin laiva on lakossa. Tai työntekijät on lakossa. Ei kukaan tiedä mistään mitään, että milloin nyt tässä niin päästään liikkumaan. Että hyvin mennä, mutta ei se mitään. Näillä mennä. Ei hyvä ihme. Tämmöistä ei tosiaan varmaan tapahdu kyllä niin normielämässä, mutta mulle näköjään sattuu tapahtuvan, niin tosiaan niin laiva on lakossa. Mä yritin kysellä tällä, että mihinkä suuntaan saa oikein mennä ja kukaan ei tiedä mistään mitään. Että, mutta nätti kesäpäivä. Jännä, niin mä niin kyselemään tuossa niin tavallaan, että kun kuuluuhan mulla aamiani tähän juttuun, niin Finlands totesi, että kaikki on minulla ilmasta. Aika hyvä palvelu. Tämä liikkuu. Tämäkin perusjuttu, että laiva liikkuu. Aika hieno juttu. Nyt Finlandsille iso kiitos. Vaikka olikin myöhässä, kun lakko oli täällä ja tullaan Suomeen kun kereittään. Mutta meillä on keulahytti. Finlands ja aurinko hellii meitä. Tää on niin hieno reissu on ollut kyllä tässä, kun katsoin maisemia tässä.